kuitenkin. Eli sä tarvit tämmösen lämmitys johon. Pitääks sun semmonen sisäilmalämppärikin homma? Jos ei siellä ole sitä lämppäriä. Vai mitä sä lämmität? Siis semmonen mikä hyrrä laitetaan sinne vänkärin jalkoihin. Mikä se on? Niin. Mihin sä sitä johtoa tarvit? Vai mitä sä sillä lämmität? Näin paljon mä tiedän autoista. Siis onko sulla joku webasto siinä? No mitä sä haluat lämmittää? Eikö se just semmoisen hyrrä, semmoinen musta hyrrä, mikä laitetaan kiinni sinne vänkärin pihmiseen? Minä tiedän. Mä luulin, että se on joku sisätilan lämmitin. Semmoinen, minkä sä voit sillä tolpan kellolla laittaa hyrräämään vaikka 4:00. Kun sä menet aamulla 6:00 autoon, niin se on lämmin. Eikö se ole sisätilan lämmitin justiinsa? Onko se lohkolämmitin? Sama asia. Puhunko mä nyt lohkolämmittimestä? Onko se lohkolämmitin? Joo. Onko sulla sellainen? Mitä? Eli se ei ole sit se, mikä on siellä jalkatila. Mä en edes tiennyt, että sellainen on. Okei. Miksi sä moottori haluat lämmittää? Mä luulen, että ne on sitä sisätilan lämpäriä varten. Heippa. No, mitä? Siis kai nyt tärkeämpää on, että sillä... Siis eihän meillä täällä sellaisia pakkasia, että auto ei lähti käyntiin. Tolpat ja johot. Siihen sisätilaan hyrrää. Siis mihin se, laitetaanko se lohkolämmitin sitten, pitääkö se ostaa vai onko se vakkarina? Pitää ostaa ja asentaa sinne moottoriin johonkin. Mutta pitääkö sun itse erikseen ostaa se? Ei, kun se lämmitin. No se lohkolämmitin. Pitääkö sun ostaa sekin? Vai onko sulla autossa vakkarina se? Onko sulla autossa nyt vakkarina se lohkolämmitin vai ei? Niin, siinä on se. Eli sä laitat sen johon siihen autoon siitä tolpasta ja sit mitä sitten? Ja. Mutta pitääkö sun laittaa samalla lailla jollain kellolla se vaikka? Joo, eli heti kun sä lyöt sen kiinni, johon siihen tolppaan, niin alkaako se heti lämmittää sitä moottoria? Ei hybridissä tollasia tarvii. Kerro mulle, että onko siellä joku semmonen juttu siellä moottorissa, semmonen hyrrä, mikä tulee sinne sisällekin. Varmaan on! Eli se on vakkarina siellä. Noniin. Mä luulen, että lohkolämmitin on se, mikä hyrrää siellä jalkat. Just niin, ja että se auto on sisältä lämmin, kun sä meet. Okei. Okay. Mä oon ihan rehellisesti luullut, että se on lohkolämmitin, se sisätilan hyrrä, mikä laitetaan sinne vänkärin puolen jalkatilaan. Ja sit se lämmittää sen auton lämpimäksi. Okei. Okay. Mä vittu myyn sen auton. Mä vihaan teet kaikkia. Mä vihaan Ville sua erityisesti. Hei. Mä vaan, että pitääkö ostaa se lämmitin vai onko se vakkarina siellä vai mitä tässä tapahtuu? Ja missä se nyt on? Kunhan nyt on lämmin, kun hyppää auto, niin sehän on tärkeä. Heippa. No mitä? Siis